Moi kaikille. Kotimaani pinta-ala on sama kuin Suomessa, mutta väestö on hyvin suuri, noin 100 miljoonaa ihmistä. Metsä on vain noin 40%. Ennen metsä oli paljon, mutta sota tuhosi sitä ja myös ihmiset ovat käyttäneet metsää, koska he tarvitsevat maata viljelyyn ja rakentamiseen. Suomen itsenäisyyspäivänä naapurini antoi minulle 2 kynttilää ja Suomen lippuja. Hän sanoi, että sytytään kynttilät ikkunalle ja hyvää Suomen itsenäisyyspäivää.